Okei, nyt pitäisi kaiken toimia. Joo. No, ei mitään. Tosiaan se ideana on se, että lähdetään pikku lenkille. Toimitaan sitten tämä toimimme. Yritän nauhoittaa sekä kuvaa että videota. Tällä hetkellä tehdään semmoinen temppu, että laitetaan VR-tuuli päälle. Ja kana mennään ihan tavallisella kamera pass-throughlla. Tarkistaa, että mä pystyn näkemään täältä. Ja näinkin, kyllä. Sitten otetaan Predator. Pökk. Ja siihen. Seuraavaksi taikkoittaa jotenkin päähän taas kiinni. Se on hetken aikaa. Koska haetaan. Näin. Okei, eli ideana on kävellä täältä mun autolla ja takaisin ilman, että mä pois naamalta. Tulee hyvin mielenkiintoista. Tällä hetkellä kaikki mitä mä näen on se mitä kaikki te näette. Ja mä en oikeesti mennä nähdä eteeni. Tässä on joku paperin pala. Se on varmaan joku ylioppilas. Insinööriopiskelijaliiton lehti, selvä. Joo. Siinä siis on kaikki. Valoa on todella paljon. Noin. Kyllä, näin komea varustamo läppäri täällä seljessä. Ja Google Cardboard Moi. Ja mä näytän helvetin tyhmältä, mutta ei sillä ole mitään väliä, koska tämä näyttää tulla siisiltä mun silmissä. Sitä en tiedä näkymättä pihalla mitään, mutta se ei haittaa. Ulkoon valo. Oikeastaan nää vähän metriä eteen, niin pustalla helvetin liukasta. Niin. Tähän pystyy puhelin. Oi vittu, on liukasta oikeastikin. Tettu haittaa. Tää rillit huuruun, se ei oo oikein kiva. Okei. Ja tossa kohtaa on pysähdy ja vaihdan ton muodin. Reunan tunnistus, no tämä ei oikein tässä valossa toimi. Pystyn näkemään kyllä tuon vallon ja osittain oman käteni. Mutta kääntän tänne päin näkee vähän paremmin. Tuossa on selvästikin auto. Se on mun oma autoni. Tässä on tolppa. Alkaa mulle ei syvyysnäköä ollenkaan. Se on tässä ongelma. Mutta kyllä kävin juuri äsken autoani päin. Ovet on lukossa, hyvä. Sitten roolia taas. Okei, inversinä näkee jotakin, se sattui, kun silvihti pysty.
Predator. Jos ton kameran taskulampu saisi toimimaan samahan aikaan, niin meillä olisi mitään hätää. Mutta ongelma on siinä, että se ei ole mahdollista. No niin, ottaa kummasti kun näkeekin jotakin. Puu. Okei. Mä en näe maahan ollenkaan mitään. Tekis saada navigoitua valojen avulla. Tuolla on kyllä valoa. Kulje valoa kohti. Siinä on polkupyörä. Okei. Ja sitten, koska mä en pysty etäisyyttä erottamaan, mun pitää olla hyvin varovainen. Tässä näin, jes. Okei, siinä on ovi. Avaimet. Ovi auki. Sisälle. Seinä. Ovi. Hissi tuolla valot. Taas on valo. Jee. Ja nyt kun kerran tässä on, niin lähdetään valoa. Tää. Näin. Mä en todellakaan näytä tyhmää tänään aamulla koskaan. No en mä näytä muuta kuin tyhmältä. Oh yeah. Badass motherfucker. Jeps. Ja näin. Tämä taitaa riittää tältä erää. Hetkinen. Control C. Haluatko pysäyttää? Kyllä. Enteri. Näin. Yes. Kiitoksia nyt kun kestitte.